semmonen asia, että mä oon itse asiassa semmonen autoilun kävelevä tietosanakirja. Juman kautta nöösinä oli nää autopurkkakuvat Opelista Tuurebakkerin. Kaikki oli 74 kävin nää Detroitissa. General Motors, en mä missään käy. Nokialla korkeinta. Velipoika rupes monkua nääs jotain tämmötä siipsakkaa käyttöautoa. Mä otin keltaisen pörssin, se oli vartin homma. Saman tien löytyi sopiva ehdokas näin. Teppo on nyt vähän tuolla tsekkailemassa että miltä se tuntuu. Sieltä se tulee. Kattokaa, siinä on auto kuin nainen. Kattokaa mikä puskuri. Töröttää, tossa on mukana. Mä katson, Teppo! Miltä tuntuu? Miltä tuntuu? Aika rouheet sohvat muuten on. Näin on, joo, näin on. Mutta vähän tuntuu siltä, että tää on aika semmoinen niinku kulutuksellinen vehje, että vie aika paljon tätä bensoa. No mitä sä murjot sitä pintakaasulla tämmöstä ajetaan? Ei, perhana käyttöauto piti ostaa. Tämmöstä voi ostaa. No kyllä sä alle 30 saralle pääse pintakaasulla. Mitäs toi automaattiloore, kato talvellahan tätä voi hinata ollenkaan, kun tää johonkin pöykkyyn jää. Ääliö, ei tämmöisellä ajeta talvella. Tätä laitetaan ja puunataan talvella. Pari viikkoa kesällä auringossa vedetään tuo rannoilla. Tähän ruostuukin käsi, tää on vanha kuin taivas. Kuule, tää on saman ikäinen kuin mä, vähän alle 40-vuotias. Tää mikä ruosta? Onko mä ruosteessa? No mitä kato, käyttöauto piti ostaa mulle tämmöiseen varaa, 5000 markkaa on rahaa, niin... Siet sulleen käsiraha 5 tonnia, ja sulla jää kun 40 väliä. Ajattelin jotain Opelia tai tämmöstä... No ei, mutta no mitä sä näet talvella hiljaa! Tiedätkö sä mitä? Kato tuota takapenkkiä, juman kautta sinne mahtuu 4 vosua kevyesti. 12 koppaa gepardia taakse ja on the road. Mitä? Niinko luulet? Kyllä varmaan on eiku nimeä paperiin. Ei, juu, kyllä meidän täytyy signeerata. Näin on nimellä. Se joku kerkeä ostaa. Ja kato näkään. Ota, mulla menee muuten hermot taas. Toi Matti taas puhuu mut ympäri. Tuus nyt jo sitten, tulee rahat.